Jaha, terve vuo, mannotakki ilta. Tullahan minä puhun tarkista. Niinpä sanoneen, eikä mitään. Joo, terve vuo, mannotakki ilta. Nyt on eikä viimeinen joulupäkitsi tämä ehkä. Mä olin vielä niin ennen joulua, nyt se on tää. Raketit on tosiaankin kävin aamuisilla rakettiostoksilla. Raketti tuolla myyntipisteessä kävin kuovilla, mutta semmonen edes niille tuli, että ne ei antanut. Tuon ostun rakettipakkauksen mukaan tullut pitänä kaupan peille, niin kaksi isoa rakettia antoi. Se jäi no, minä olin ensimmäinen asiakas, ne harjoitteli sitä hommaa, niin nyt vasta rupesin tuossa kahtelemaan, niin tuon rakettipakkauksen mukaan olisi pitänyt antaa kaksi isoa rakettia, mutta ei antanut. No, eihän siinä mitään ole edes niitä. Joo, mutta oikeastaan tämä paketti. Porukalla. Ihi. En lähde kahden raketin takia ajamaan kuaville ennen sankilomisen lenkki. Joo, tämä paketti. Tuolla on mukijakirja. Mukijakirja on tässä. Saa lukea. Siinä on koirat. Vielä on joulukoo. Viimeinen joulukortti. Onko tämä? Tänään ei tullut. Minä odotin, että varmaan tullut vielä joulukortti, mutta ei tullut joulukortti. Luvetaanpas. Terve vuonna, terve vuonna. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Tässä pieni joulun toivotus ja kiitos parhaista videoistasi. Toivottavasti pääset urakalla puusavoutta. Päkistin sisältä saattaa löytyä helpotusta siihen. Hyvää joulua sinulle, Otto-isälle ja tietysti kissalle. Terveisin Heikki Tarnanen, Puuhahekee-palvelu. Puuhaheke löytyy myös YouTubesta. Niin, tavattiin silloin ihan livenä, niin silloin kun se rallihommat kesällä niin Tuusniemellä, niin sille. Joo, kiitoksia Heikille sinne ja niin Joensuun suuntaan kontiolheen. Onpas mitä näin tähän keräämään. Paperia on tässä, on paperia. Powerball. Ai niin, tämä on tuo. Joo, sinä olet laittanut näitä mikä nyt on? Tämä on tuo urakkanuppi. Katsotaan, laitanko tuohon Valtraan. Valtrassa on mukavan pieni tuo ratti. Kiitoksia, mutta massikkaan voisi laittaa aina. Tuossa vietissä taitaa ollakin. Kiitos. Laitanko minä Mersuun tämän perkele? Kiitoksia. Katsotaan, laitanko. Voin kokeilla valta. Valtassa on pieni, on se ratti. Pieni ratti on. Sinullahan on täällä monta. Kolme on näitä Powerball. Tässä on Mersu. Hetkinen. Niin no tuohon minä voisin, kävisiköhän tämä tuohon Huuskun ruohonleikkuriin. Tuossa vietissä nimittäin on tuo. Taitaa olla urakka. Kiitoksia! Sitten. Mikä se on tämä? On tuo termospullo. Minä katsotaan, että on tuo panssarimiita, panssarigranaattia. Onko tämä mallinen ranaatti. No niinpäs on. Ranaatti. Ranaatti omenoita.
Onpa jännän mallinen tuo. Onko tuo tykiaamu? Tämäkö aukkii tästä? Niin on, ja tästä sopi tuota. Enpä ole tämmöistä nähnyt eläissä. En nyt monta muutakaan asiaa on nähnyt. Close, open. Niin, se tuosta aukas tämän. Nyt se aukki ja tuosta kun sulee. Eli tästä saisi kahvia ottaa. Pitäisikö pirruutta ruveta pitämään kahvia ja ottaa vähän leipää. Sano mukana aina. Tämä onpa jännä kyllä. Tämä on tähän mahtuu pari. Varmaan pari kahvikupillista mahtuu tähän. Mä kyllä mukavasti kulki traktorissa mukaan. Ei hirveä pöjelökkä, ei. Tämä minä nyt on itse on pöjelö, niin kuin noin hirmunen, tuo hirmunen pullo ei sui. Mä näkyy, että mä kiertelin. Mä en nähä nyt herra, Onpa jännä kyllä. Eli tuosta auki ja tuosta mä nökin. Tuo nyt saisi kuvattua kahvia ja sopko tästä juua. Sopan tästä se juuakin. Ehkä nyt kuppi pitää. No on kyllä, on kun tuota, tuo niin tuntemattomalla sotilassa, niin tämmöisen pannovat tuohon ampuvat vihollisia. Tällä on sitten tuo iskurin paikka. Tämä pitää tuota, onpa jännäkin, mitä on tämmöisen löy? Atom, termospuu. Onpa jännä kyllä. Tämähän on jännä. Jännittävää juttua. Ja tietenkin kullattu on tämä. Niin, et nyt olisi kullattua, olet vaikka hoppeinenkin olisi riittänä, niin tota. Aika jännä on tämmöinen. Sopi ampua tällä samalla vihollisia. Mittään päinhän tämä on nyt suunnattu, niin tämä siihen putkeen ja sitten narusta ja pam! Vedetään narusta, nautitaan kesästä, sanoo tuo Parkkasen Enska Antinen, meidän tuo komppanian päällikkö. Muuhin. Pitäisikö voida kahvia oikeasti pitämään mukaan? Jos ei se hetken semmoisen niin kuin tauon aina pitäisi siinä. Tällaisen minä en näkään päivällä syömässäkään. Ja sitten loppu pimmeeseen asti sitten on tuota metässä. Katoutta. Onhan sitä tullut vielä pitkiä päiviä, kun päivät pitenee nyt koko ajan. Kiitoksia Heikille. No onpa jännä kyllä. On kyllä niin kuin iso on tuommoinen kiväärin luu. Oikein en ole tämmöistä nähnyt eläissä. Nyt vielä puhasta kultoa. Että nyt olisi kullattu, eihän hoppeinen olisi riittänyt. Kiitoksia. Sitten on vielä juhlapöydän konvehteja. Näitä meillä on aika paljon. Näitä pitää kohta ruveta antaa traktorin ottaa ja syvä aina pohjaan. Kun ei hirveästi näitäkin, kun on diabetes, niin ei nyt ihan mahdottomasti noita. Jouluna tullaa suklaata syötyvää kyllä. No attoiltana aukasin tämän tumma suklaan. Tämä on kyllä kanssa ihan hyvä. Tässä couple pieces tehdä popcornia tuossa illalla. Iloks. Kahtois huomenna lähden Savottaa. Pitäis kyllä taas lähteä mennä taas munnin koitteluksi tuo minun Savottahan. Katoutta porukalla. Joo. Jokohan viimeinen joulupaketti nyt tällä erää sitten. Ensi jouluna sitten lisse ja jo viimeinen joulukortti on nyt Heikiltä. Se on joulu nyt. Vaikka juhannusta auttele. Niin se on. Juhannus tullut. Mutta nopeammin kuin huomaat, sitten päivä rupeaa lyhenemmin ja tullut sitten syksy tullut ja minusta näkee sen. Joo, kiitoksia Heikille ja tuota, hyvää vielä jouluna. Mä nähdään jouluvakkin voi vielä toivottaa erityisesti hyvää uutta vuotta. Semmoista.
Joo, kiitoksia.